Alpeella behind the scenes. Osa alppiruokailua on tietysti hyvät herkulliset ruuat. Siitä kertoo meille huippukokki Mika Jokela. Se, että ihmiset saataisiin kokeilemaan uusia juttuja, niin se onkin pikkasen haastavampi tehtävä. Mutta samaan aikaan, kun tulee kokkiohjelmia ja tulee erilaisia keittiöjuttuja telkkarista, niin miksei niistä ammennettaisi, okei, mä voisin tota koittaa, mä voisin tehdä tollasen jutun. Ja mikä tärkeintä, ruoka on sosiaalinen käyttäytyminen. Ne kun yhdistetään, silloin me ollaan tosi lähellä sitä jo, että meillä olisi alppukulttuuri. Okei. Jos halutaan nyt ihan helppoja, niin lähdetään toasteista. Tehdään vaikka 4 erilaista toastia. Sellaisia, että niissä on selkeästi eri täytteet. Ja lähdetään tekemään niin, että jokainen maistaa. Se on simppeliä kuin mikä. Ja samaan aikaan kuitenkin sä menet uusiin makumaailmoihin. Ja sit kun sä oot lähtenyt sieltä uusista makumaailmoista ihan pikkasen eteenpäin, niin silloin se joko käy 2 vaihtoehtoa. Sä hylkäät sen ihan varmaan. Tai sitten sä lähdetkin janoamaan lisää ja otat uusia kokemuksia vastaan. Ohjelmayhteistyössä mukana